Kymenlaakso sun laulusi soiko yli kauniin Suomen maan. Kymenlaakso sun laulusi soiko, voiko nuoriso tänne enää jäädä? Älä päätä ja häärä ja säädä, sitten mikä kaikki ja kohtaan on väärää. Tuli sisällä liehuja määrää, lähtemään kohti määrän päätä. Jos rakennan tontille talo, voinko tänne sittenkin jäädä? On metsissä puita ja muita, tuskin polulla vastaan tallaa. Mutta jos muuta ei oo kun ilmaa, tiedän, tekee mun sielulle hallaa. Jylhän hongista on kuullut jo, kun ne vaarii taloja laittoi. Puut seisoo, mut jengi on ponneton, kuka niiden tahdon taittoi? Joessa on vettä mut rikettä, en tee muiden lailla ja likaa. Kyminaaltoa lainetta syvempää flowta, ei kai siinä oo aina ollut vikaa. Meren laskee joki ja puhaltaa vereen, niin mereltä kutsuva tuuli. Maailma auke voi kirroittaa, moni lähtökäskyn jo kuuli. Ei pysy täällä peläten elos, jos joutuu miettimään eteenpäin vuosia. Onko pakko lähtee, jos totta on, ette menikkiä täällä saada kuosia. En voi jäädä kotiini makaa, takamaan että on toivosi uus. Valasee tähtien kirkkas ja loisto, jos tehtaas on hiljaisuus. Haminassa kokeillaan pistää Pekaros sotilaat Tirvan lavalle tanssimaan. Repoveden kansallispuisto on pysyvä kuin keskiajan Verlan muisto. Meripäivä tuo Kotkan satamaan elo, bile paukkuu niin kuin vanha kelo. Kymenlaaksoon maksa synnit ja verot, kotikonut puhaltaa mun henkeni elo. Rajan pinnassa länti ja lämmintä, mitä kodiksi kutsun ja kyllä. Vaikka tuntuu et muualla hellettä, on Kymenlaaksossa villasta yllä. Ja onhan tää ainoa laadultaan, paino askeleen sointiin annan. Ja vaikka sen koittaisin ravistaa, mie kotini viittaa kannan.